No nyt on zoomattu pikkasen isommaksi noita, koko näyttöä, niin jatketaanpa sitten. Otan vielä niin, että koko näytön tähän käyttöön mahtuu vähän paremmin tavaraa. Mä kirjoitan valmiiksi tänne kommentiksi jo, että tässä on prosessisimulaatio. Ja simuloidaan säiliön pinta. Säätimen lähtöviestin perusteella. Tämä on hyvin simppeli simulaatio, mikä mä tuun tekemään. Tämä pelkästään vaan ottaa tuon lähtöviestisignaalin ja ajaa tuon mittaussignaalin sitten semmoiseen arvoon, joka vastaa suorassa suhteessa sitten sitä lähtöviestin signaali. Eli jos lähtöviesti menee, tai jos asetusarvo on 80%, niin se yrittää ajaa tietenkin sen mittauksen 80%. Lähtöviesti lähtee kasvamaan ja se mittaus on itse asiassa pienellä viiveellä niin sama kuin tuo lähtöviesti. Eli lähtöviesti asettuu 80% käytännössä sitten ja silloin tämä säädi on sitten tyytyväinen. Että semmoisen hyvin simppelin simulaattorin teen, että sehän nyt ei ihan vastaa oikeasti säiliön pintasäätö syöttöventtiilillä, mutta nähdään kuitenkin tuo toimisuunta edes oikein. Okei, no sitten, jotta tämä olisi vähän helpompi seurata, että miten tämä toimii, tämä säädin, niin mä teen nyt tämän sillä tavalla, että mä en ota näitä IO-kanavista tulevia mittausta ja lähtöviestiä tähän käyttöön, vaan tämän simuloinnin ajaksi niin mä vaihan niin, että tämä reaalilukuinen lähtöviesti menee tänne laskentaan ja sitten täältä tulee reaalilukuinen mittausviesti tänne PID-säätimelle takaisin. Eli mä tuun vaihtaa nämä tulo- ja lähtösignaalien ohjaukset niin täältä PER-tyyppisistä tulosta ja lähdöstä niin tänne reaalityyppisiin tai INT-tyyppisistä niin tuonne reaalityyppisiin, jotta nähdään vähän nätimmin, että mistä siinä on kysymys. Ja tämä tietotyyppi, millä tämä kalkulaate pystyy laskemaan, niin niitä tietotyyppejä on aika monta. Se määritellään muistaakseni tässä se, että mitä tietotyyppiä tässä käytetään. Eli näistä kolmesta kysymysmerkistä, kun tuosta klikkaan, niin tulee alasvetoon valikko, ja siellä voidaan valita, että minkä tyyppisiä signaaleita tämä nyt käsittelee. Ja tuossa äsken pohjustin sitä, että käytetään reaaliarvoisia lukuja, niin me nähdään ihan oikeasti, että paljonko siellä säilyssä olisi sitten mukamassa pintaa. Joo. Oikeassa elämässähän sitten voitaisiin tämä testaus, alkuperäinen testaus tehdä ihan tämmöisellä systeemillä, että olisi tämmöinen simppeli simulaattori, mutta sitten kun lähdetään sinne tehtaalle tekemään vaikka vesiajoja, niin tämä simulaatiohan sieltä silloin kannattaa heittää pois ja käyttää näitä analogituloja ja analogilähdöarvoja tuolla. Tämä on pelkästään vain nyt tämä kylmä tai sanotaan, fattitesti, eli tehoskoistuksia asti, niin tarpeen tämmöinen, että nähdään, että se jollakin tavalla elää se säädin. Okei, eli reaalilukuinen tulo, reaalilukuinen lähtö, ja me tarvitaan siis tämän tuloon ja lähtöön niin reaalityyppiset muuttujat. Katsotaanpa tuo inputti tuosta, niin onko mulla jo valmiiksi tällä. Täällä on tuossa. Mä oon tänne tehnyt jo valmiiksi tämmöisen LI100.M reaalityyppisen tagin, joka on MD60 muistipaikassa. Ja jos teillä semmoista vielä sillä ei ole, niin mennään tuonne tageihin, eli tuolla on PLC tags ja show all tags. Ja tänne sitten tehtäisiin reaalityyppinen tagi. Mulla se on nyt ihan LI100, niin kuin mulla se mittauskin on LI100 ja säädi on LI100. Niin LI100.M. Mä merkkaan tuolla .M:llä nyt, että kyseessä on tuo reaalilukuinen mittaussimulaatio. Ja tosiaan tyypiksi reaali ja sitten muisti etitte sieltä vapaan M-alueen muistipaikan ja vielä D-tyyppisen, tai reaalityyppinen, mutta mikä se nyt onkaan.
Tyyppihän se tuokin tavallaan on, eikä tuplasana. Ja on kommentoinut sen sinne, että sekoitussäiliön pintamitta on skaalattu. Se skaalaamaton on sitten se int-tyyppinen. Ja samalla, jos olette tekemässä nyt siellä näitä täkejä, niin tehkää tuonne lähtöviestille samanlainen juttu. Mulla se lähtöviesti, se skaalaamaton lähtöviesti, eli se int-tyyppinen lähtöviesti, niin on LC100, niin mä oon tänne tehnyt tämmöisen kuin LC100.o, niin kuin outputti. Reaalityyppisen ja MD68 on sitten se mulla tässä. Valikkaa nuo muistipaikat sen mukaan, mitä teillä on vapaan. Ja on sinne pistänyt pintasäädön skaalattu lähtöviesti. Syöttöventtiiliohjaus. Joo. Ja sitten kun ne tagit on tehty, niin ne on näppärä tänne lisätä. LI100.M on tuo reaalityyppinen mittaus ja sitten LC100.O on se reaaliarvoinen lähtöviesti. Ja jottei unohdu, niin tässä välissä voi kannattaa käydä siellä konfiguraatioikkunassa niin vaihtamassa nuo tulo- ja lähtösignaalit, että ne on nimenomaan noista reaalityyppisistä tuloista ja lähdöistä napattuja. Eli input-output parameters, niin täältä otetaan tuo input, niin silloin se on reaaliarvoinen ja output sama juttu, niin otetaan tuo pelkkä output, niin se on sitten se reaaliarvoinen lähtö. Ja tämä on nyt tosiaankin sen simuloinnin takia, että saadaan se simulointi tehtyä tämmöisillä järkevän näköisillä reaaliluvuilla. Niistä on vähän hankalaa hahmottaa niistä 0-27628 välillä olevista arvoista, että missä se huitelee se prosessi. Okei, ja se kaava, mikä tähän syötettäisiin, niin se pitäisi nyt jotenkin saada kulkeen sillä, että se mittaussignaali pikkuhiljaa sillä seuraisi lähtöviestiä, jotta saadaan tuohon säätöön eloa. Ja mun pitää aina tämä miettiä uudestaan, että minkälainen kaava siihen tehdään. Eli se kaavahan syötetään tähän kohti. Lähtöviesti out tulee olemaan jotakin ja se joku tässä niin tulee olemaan kaavan. Ja mä halusin, että se lähtöviesti seuraan, että kahta tulosignaalia. Mä kytken tänne tulosignaaleiksi, niin ensinnäkin ton simuloidun mittauksen, eli tämä LI100.M. Aina kun suoritan tämä simulointilaskenta, niin me katsotaan, että missä sitä oltiin menossa, eli paljonko tällä hetkellä se säiliön pinta on. Sitten kaavalla lasketaan uusi arvo sille säiliön pintamittaukselle. Eikä tänne tulee se sama muuttuja, LI100.M. Eli vanhan mittauksen perusteella lasketaan uusi mittaus ja otetaan siihen huomioon sitten myöskin tuo säätimen lähtöviesti. Eli LC100.O, tämä reaaliarvoinen lähtöviesti. Ja nyt pitäisi keksiä semmoinen hieno kaava, joka saisi tämän toimii nyt tämän simuloinnin halutulla tavalla, ja vaatiiko tämä nyt tupla checkin tämä kaava? Joo. Onko se tämän näköinen ikkuna? Ja täällä nyt on tämmöinen esimerkki, että tänne voi kirjoittaa esimerkiksi in1 plus in2 suluissa, ja kertaa sitten suluissa in1 minus in2, eli näihin viitataan näihin tuloihin ja lähtöihin, tuloihin viitataan näillä symbolisilla nimillä. Lähtöhän on tuolla kiinteästi. Keimistäkin voi käyttää vain noita tuloja eikä lähtöjä, sen takia mulla täällä nyt on tämä lähtöviestikin tulopuolelle kytketty. Tässä on niin tämmöinen takaisin kytkentä sitten käytännössä. Ja minkälaisia laskutoimituksia tällä voi käyttää, niin peruslaskutoimitusten lisäksi sillä näyttää vain kaiken näköistä. On ups itses arvo, neg, onko tuo negaatio sitten ilmeisestikin tarkoittaa.
No, enpä nyt ole ihan varma, mutta voisin kuvitella, että jos lasketaan esimerkiksi kokonaisluvulla, integerillä, niin se tekee bittikäännöksen siihen, mutta pitäisi manuaalista käydä kurkkaamassa, tarkoittaako se tosiaan sitä. Sitten on exp-funktio, onko tämä nyt niin kuin logaritmifunktion käänteisfunktio. Kaksi kertomerkkiä peräkkäin on ilmeisestikin potenssilaskenta. Sitten on frac, onko tämä niin kuin osamäärä ja niin edelleen. Aika paljon kaikennäköisiä funktioita, mutta tässä on niin kuin kaikki funktiot, mitä pystyy käyttämään. Jos tästä ei löydy sitä, mitä haluaa, niin sitten ei auta muu kuin kehitellä joku muunlainen kaava. Ja mä haluaisin siis, että se lähtöviesti muodostuu tulosignaalista in 1, eli paljon se tällä hetkellä se mittaussignaali on, plus sitten lähtösignaalin ja tulosignaalin välinen erotus, mutta kummikas päin mun pitää se laittaa. Jos se lähtöviesti on isompi kuin mittaus, niin mä silloin kuvittelen, että se pitäisi sen mittauksen kasvaa, niin mä pistän tähän siis, että in 2, joka on siis lähtöviesti, tuo säätimen lähtöviesti, miinus in 1. Noin. Ja jaettuna jollakin luvulla. Että mä en halua, että se kertaheitolla hujahtaa tuo simulaatio aina sinne samaksi kuin lähtöviesti. Jos mä laittaisin tämmöisen kaavan, niin se aina yhdellä suorituskierroksella saisi tuo mittaussignaalisen lähtöviestin kiinni, vaan pistän tähän jonkun jakajan, jaan vaikkapa sadalla. Mutta ykkösen, kun mä tuohon kirjoitan, niin se rupeaa valittaa. Only the inputs of the instruction are permitted to be operands. Tags or constants are not permitted. Eli sinne ei saa kirjoittaa mitään tagia tagilistasta eikä mitään vakioita, ja se satanenhan nyt olisi vakio. Eli tuliko meillä nyt turmio tässä hommassa, että tämä ei onnistukaan? Onneksi ei, vaan pistetäänpä tämä kaava talteen okilla. Niin. Tuossa näkyy tuommoinen pikkuinen aurinko. Ja kun jätetään hiiri siihen vähäksi aikaa seisoon, niin siihen tulee keltaisella lapulla, että insert input. Hetkinen, eli tällä ilmeisestikin saa lisää noita tuloja tänne. Niin klikataanpa tuosta, check. Niin se teki sinne in 3. Kolmoseen mä voin nyt sitten laittaa sen 100 tai vaikka pistetäänpä nyt vaikka 200 tänne. Ja pistän 200.0, että se varmasti on reaaliluku. Ja sehän sen kelputti sinne oikein hyvin. Niin nyt tänne kaavaan mä voinkin kuttua sen numeroarvon 200 tulosta in 3, ja mä saan sen sitten sinne laitettu. Joten tämä simulointihan tulee nyt toimimaan niin, että mä otan sen suoritushetkisen, tämän ohjelman suoritushetkisen mittausarvon, paljonko se mittausarvo just sillä hetkellä on. Sitten otan tuon lähtöviestin ja mittausarvon välisen erotuksen, eli paljonko se poikkeaa se mittaus tästä lähtöviestin arvosta tällä hetkellä. Ja otan siitä 1/200 siitä erotuksesta ja lisään sen 200 siitä erotuksesta, niin tuohon tämänhetkiseen mittaukseen, niin silloin se ajaa pikkuhiljaa mittaussignaalia, tätä simuloitua mittaussignaalia, niin kohti sitä lähtöviestiä. Ja tämmöinenpä se kenties voi olla. Katsotaan, ne muistinko mä oikein, miten tuo toimii tämä simulointi. Tämmöistä mä muistelin sitten vaan käyttöön, ja sain tämän jopa järkeiltyäkin tässä. Jos ihmettelitte, mikä tuo laskimen näköinen symboli tuossa on, niin tästä pääsee vaan tuohon kaavaan yhdellä klikkauksella. Eikä mä otin äsken tupla klikkauksen tästä out, on yhtä suuri kuin kysymysmerkki. Se aukasi silloin sen kaavan, mutta jos haluaa säästää hiirtä, niin tuosta pääsee yhdellä klikkauksella siihen kaavaan. Okei. Tässäkin lohkossa on entulo, eli tämä voi halutessa niin kytkettää laskennan pois päältä, jolloin tätä toimilohkoa ei suoriteta ollenkaan, ja se jää se lähtöviesti sitten, siis tämän laskin toimilohkon lähtöviesti jää makkaa siihen asentoon, missä se on viimeksi ollut. Mutta eipä meillä mitään tarvista tätä ottaa pois. Jätetään tuo kytkemättä, niin se on oletuksena silloin koko ajan päällä. Ja jos olette ihmetellyt tuota enoa, mikä täällä on tällä lähtöpuolella, niin se on siis enable output.
Se on vaan ketjutettu signaali, eli tämä N-signaali, niin sen saa tänne lähtöpuolelle, jos haluaa sitä käyttää ketjutettuna. Eli jos tähän laittaisiin useamman toimilohkon perään, niin voitaisiin tällä yhdellä N-tuloon kytketyllä signaalilla niin kytkeä kaikki ne toimilohkot, jotka tässä on ketjutettuna, niin päälle taikka pois yhdellä tulosignaalin käskyllä. Okei. Nyt on tehty taas niin paljon hommia, että pistetäänpä talteen. Ja joko se olisi semmoinen, että tätä voisi testata? Kyllä kai se olisi. Ja testasta varten, niin pitäisi käynnistää se simulaattori. Mäpä katson. Tähän simulaattorin käynnistykseen, niin mä en muista, onko mä teille vielä näyttänyt sitä simulaattoria ollenkaan. Jos on, niin mä oon tehnyt sen sillä tavalla, että mä oon käynnistänyt sen simulaattorin sieltä työpöydän pikakuvakkeelta ensin erikseen ja sitten ladannut sinne sovellusta. Mutta tässähän on tämmöinenkin mahdollisuus, että mennään täältä onlinein kautta, simulation ja start. Niin silloin tämä diaportaali ainakin yrittää käynnistää sen simulaattorin sillä taustalla ja lattaa automaagisesti kaikki, mitä sinne tarvitsee ladata, hardware configurationin ja sitten tuon sovelluksen. Anteeksi, joku sillä sanoi jotakin, mutta ei ole vissiin minulle tarkoitettu. Niin kokeillaanpa tuosta tuo startti, mitä se sanoo. Ctrl-Shift-Xllä näköjään saada samaa tulos. Starting simulation will disable all other online interfaces. Ja tämä varoitus nyt tarkoittaa sitä, että jos teillä on se oikeakin logiikka pöydällä, niin tämän jälkeen siihen ei kovin helposti saa yhteyttä siihen logiikkaan, vaan pitää sitten käydä vähän napakammin käskemässä tätä diaportaalia, että se saa se yhteys sinne vaihdettua. Mutta mulle passaa, että nyt pelataan sen simulaattorin kanssa vaan, eli okkia tosta ja katsotaan, lähteekö se käynnistyy siellä se simulaattori. Joo, tänne tuli PLC Siemens ja se aukesi mulla tänne toiseen näyttöön, niin minäpä raahan sen tähän. Eli tänne tämä aukesi ja näköjään on sähkökin päällä ja se vielä pyörittelee tätä pyörällä sen takia, että se meinaa nyt kääntää sen hardware-konfiguraation plus sitten tuon sovelluksen ja se lattaa sitten ja siinähän se nyt sitä tuossa tekee. Prepare download to device. Compiling. Ja nyt jos siellä sovelluksessa on jotakin semmoista erhettä, että se ei mene käännöksestä läpi, niin se pysähtyisi tuohon homma ja sitten pitäisi käydä korjaamassa. Mä vedän tuon simulaattorin möhkeleen tuosta pois tieltä. Joo, kaikki näyttää sinistä, eli ei ole punaista missään, niin se voisi vaikka onnistuukin. Täälläkään ei enää mitään pinkkiä. Klikataan load. This will take some time, ja tämä olisi kaikista nopein vaihe. Start modules after downloading the device. Pistetäänpä täkki siihen. Ja finish. Ja noin ikkaan. Loading completed, error 0, warning 0. Ja sitten kun katsotaan tätä simulaattoria, niin tää on RAN-tilassa nyt. Tuossa on vihreä täppä ja RAN-tilassa. Sen puolesta näyttää ihan hyvältä. Ja nyt alkaa olla jännät paikat. Panellaanpa vielä oikeita nappuloita tuosta. Nythän meillä on yhteys sinne logiikkaan, eli me voidaan tässä ohjelmointi-ikkunassa laittaa silmälasit päähän. Eli monitoring on kautta off, niin pistetäänpä on. Siinä vähän aikaa mietiskelle ja hyppäänsä sieltä. Tuli. Rauhalliselta näyttää, mittaus näyttää 0, lähtöviesti näyttää 0, asetusluku on 80. Niin, koitetaanpa antaa tälle pikkusta potkua, että se lähtisi säätämään, niin nyt otetaankin, ei oteta tuota työkalupakkia, vaan otetaan nyt työkalut, siinä on vissiin ruvimeisseli ja sivuleikkurit. Niin tuosta check. Mä tässä ootin, että milloin tulee näkyviin, mutta eihän se mulla tukkaan, kun mulla on tässä tämä
tämä koko näytön vaihtoehto, niin otetaanpa se tuolta näkyviin. Tämän näköinen näkymä suunnilleen pitäisi tulla teille. Minulla on zoomattuna tämä vähän tälleen, että ei kovin hyvin mahu tänne nämä asiat näkyviin, mutta koko lailla tämmöinenhän se nyt on. Joo, eli tämä on näkymä, jossa päästään virittämään automaattivirityksellä tämä säätö. Ja nyt on tietysti aika mielenkiintoista katsoa, että miten se mun simulaattori sillä taustalla toimii ja minkälaiset viritysarvot me saadaan. Tämä keskiikkuna, niin kuin voitte jo arvatakin, niin tässä on tämmöinen trendikäyrä, josta nähdään asetusarvon, skaalatun tulon ja lähtöviestin arvot. Ne tulee piirtyy siihen käppyränä, kunhan käynnistetään tämä homma. Jos nuo värit ei miellytä, niin täällä pystyy vaihtamaan näitä värejä tarvittaessa niille eri signaaleille. Myös sitten tuo display format, eli minkälaisena, missä muodossa ne näkyy ne signaalit, mutta nuo liukuluvut on ihan hyviä reaalityyppisille muuttujille, ettei niitä ei tarvitse välttämättä muuttaa. Tuo, mikä mä itse tykkään muuttaa, niin on max y-scale, että tuossa mittauksessa ja asetusarvossa niin on oletuksena 120% tuo maksimiskaala, niin mä tykkään muuttaa, että ne on samassa skaalassa kuin tuo lähtöviesti, ihan johtuen siitä mun prosessisimulaatiosta, niin mä näen hyvin sitten, että mitenkä se siellä toimii. No kohtapa näette. Laitan tuohon samat skaalat. Oikeassa elämässä, kun tätä viritystä tehdään, niin te voisitte ehkä halutakin vaihtaa sekä minimi- että maksimiskaalan, niin että te näette tarkemmin sen, ne tienot, missä se signaali siellä huitelee kullakin hetkellä. Okei. No, tuolla noin tuolla vasemmalla yllä lukee measurement. Tarkoittaa nyt sitä, että me voidaan käynnistää tämä mittaustapahtuma niin tuosta startista. Sampling time, eli miten tiheeseen se päivittää tuota näyttöä, niin 0,3 sekuntia lyhiä, ihan se hyvin passaa. Eli klikataanpa tuosta startista, niin se rupeaa nyt napsi niitä mittaussignaaleita sieltä. Ja asetusarvohan meillä nyt on 100, niin se hyppäsi heti tänne, tämä musta käppyrä tuonne 80%. Mittaus ja lähtöviesti on molemmat nollassa. Tuo punainen lähtöviesti arvo sille ei näy, koska tuo vihreä siihen piirtyy tuota päälle, niin sillä vaan näkyy tuo vihreä. Sitten jotakin eloa, niin täällä on tämä tuning mode, pre-tuning on yksi vaihtoehto ja fine tuning on toinen vaihtoehto. Aloitetaanpa tuosta pre-tuningista, eli tehdään tämmöinen esiviritys ja katsotaan, miten se lähtee sitten huitelleen. Mä kurkkaan sillä aikaa täältä alhaalta, että mitäs täällä on. Otetaan tuo, eikö saa vettyä tuolta. Ei saa vettyä enää ylemmäksi. Niin täällä tämä control state enabled manual mode, eli se sädi on sinällään niin kuin päällä, mutta se on manuaalilla. Tuosta voisi stopata sen PID-säätimen, mutta se on siis manuaalimoodissa. Jos me pistetään tämä viritys päälle, niin se taisi tehdä niin, että se pukkaa sen silloin heti automaatille samonteen. Jos ei, niin sitten käydään laittaa sen itse automaatille. Katsotaan, klikataan tuosta startista. Nyt se lähti, tuohon tuli muuttunut teksti stopiksi ja tuo manuaalinen modi putosi pois, eli nyt se on automaatilla, mutta katsotaan, tuolla progress menee eteenpäin ja täällä ei vielä tapahdu mitään, mutta hetken päästä se lähtee sieltä. Otan tuon legendin tuosta pois. Lähtöviesti pomppasi 100%, ja prosessi tulee perästä, eli se aika ärhäkäksi virittää tätä säädintä, kun tuo lähtöviesti pomppasi noinkin äkkiä. Ja tämä vihreä käppyrä on se mittaus, ja tämä on sen meidän simulointilaskennan tulosta. Mä tein sinne sillä tavalla, että se asymptoottisesti lähestyy lähtöviesti arvoa. Ja lähtöviesti on 100%, niin se lähestyy sitä 100%, mutta tämä huomasi tämä PID-säädi, että nyt ollaan aika lähellä sitä haluttua arvoa, niin se puotti sitten tuon lähtöviestin lähelle nollaa, ja niin kuin näette, niin se aika näpäkästi asetui sitten siihen kohdalle. Eli ei tässä nyt hirveästi eloa tähän prosessiin saatu silleen, että tämä olisi tästä jotenkin hissun kissun tämä lähtöviesti muuttunut, vaan hyvin reippaasti se pomppasi suoraan 100%, ja sitten kun se huomasi, että mittaus lähestyy sitä asetusarvoa, niin se tuli sieltä aika napakasti alas. Ja käydäänpä kurkkaamassa nyt, että
minkälaiset parametrit tämä automaattivilitys saa sinne laskettua. Mulla on oma epäilykseni ja aikaisemmista kokemuksista mä nyt tiedänkin, että se on aika reipas, mitä se sinne virittelee. Eli mennään tänne työkalupakkiin nyt. Me äsken oltiin täällä työkaluisilla liikenteessä, mutta nyt mennään tuonne työkalupakkiin. Sieltä ne parametrit sitten nähdään. Ja PID parameters näkyy täällä, niin täältä nyt nähdään sitten, että paljonko sinne on tullut. Ja niin kuin näette, niin ärhäkkyyttä kyllä piisaa. Vahvistus on mennyt 122 ja integrointiaika on 0,4 sekuntia, niin aika fataalit arvot sinällään. Mutta jos se nyt löysi kuitenkin, että sille meidän simulointiprosessille nämä toimii hyvin ja niinhän ne näytti toimivan. Ei värähdellyt tuo säätö ja ilmeisestikin minimiajassa niin saavutti ton asetusarvon tuo mittaus. Mutta mehän voidaan tässä nyt vähän leikkiä, pistetäänpä tänne takaisin se 1 ja 120. Mä en tiedä, tarvitteko näitä tässä klikkailla, vaan menneekö ne sinne suoraan sinne. Muistelin, että ne menee suoraan, kun ne vaihtaa näitä arvoja ne sinne säätimeen. Pistetään tämä tästä pois tieltä, mennään kattoon tätä työkaluosastoa. Näin kun meni väärään paikkaan vieläkin. Tuonne piti mennä ja sitten otetaan tuosta näkyviin. Niin. Nyt se siellä heti ärhäkästi reagoi niihin parametrimuutoksiinkin jo. Eikä kun mä kävin laittamassa vahvistuksen pienemmälle, niin lähtöviesti heti pomppasi tänne nollaa kohti. Ja sitten vielä derivointiaikaa kun muutin, niin se siellä reagoi sitten vähän verkkasemmin, eli tuossa tämä hitaus nyt johtuu sitten siitä, että se integrointiaika on siellä kohtuu pitkä verrattuna siihen aikaisempaan. Mä rupesin miettimään, että minkä takia tässä tuo jää tuonne noin ylös tuo lähtöviesti. No se on tosiaankin niin hidas, se tulee sieltä hyvin hitaasti nyt alaspäin. 80% on edelleenkin tuo asetusarvo, niin sinnehän sen pitäisi mennä. Täältä kun katsotaan, niin se on automaattinen, eli tuossa ei ole täppää tuossa manual moodissa. Lähtöviesti siellä pikkuhiljaa laskee, se sääli yrittää sinne 80% asetusarvoon ajaa tämän prosessin. Ja se on nyt vaan niin verkkainen, että se tosiaankin tapahtuu näin hitaasti tämä ajaminen. Ja jos tuosta vaihdetaan näitä skaaloja. Niin. Sitten tuohon vaikka 70% ja pistetään lähtöviestinkin 70% minimiskaalaksi, niin saadaan vähän näkyviin tuonne isompana. Hyvin hitaasti sieltä lähestyy. Jos tuota halutaan nopeutta, niin käydäänpä laittamassa pikkusen parametreja vikkelemmäksi, eli mä vaihdan tuota integrointiaikaa nyt vaikka 30 sekuntia. Ja meniköhän se sinne. Taas mennä, koska tuo lähtöviestin muutos, tuo kulmakerro on tuossa niin selkeästi muuttuu. Se huomattavasti nopeammin lähti sitä lähtöviestiä muuttamaan. Vahvistusta en muuttanut, jotenka tuo lähtöviesti ei muuttunut tälleen pykälittäin. Jos sitä vahvistusta muuttaisi, silloin kertaa heitolla hyppäisi tuo lähtöviestikin. Sieltäpä se pikkuhiljaa asettuu. Sen prosessin, sen simulaation nopeuteen vaikuttaa nyt sitten tämä arvo tässä, eli tämä 200. Jos tätä kasvatetaan, niin silloinhan tämä hitaammin toimii tämä simulaatio. Se simuloitu mittaussignaali seuraa hitaammin lähtöviestin arvoa. Jos tätä pistetään pienemmiksi, niin se on sitten nopeampi. Otetaanpa vielä uudestaan tämä näkymä. Täällähän näkyy sitten tässä säätimessä koko ajan myöskin nämä mittaus- ja lähtöviestiarvot.
Ja tuossa näkyy myöskin tuo IEO-kortille menevä arvo, eli jos tämä lähtöviesti olisi kytketty IEO-kortille, niin siellä olisi nyt tällä hetkellä tuommoisia arvoja. No niin, se alkaa pikkuhiljaa saavuttaa 180. Pääseekö mä muuttaa, en pääse tuosta muuttaa tuota asetusarvoa, mutta mutta täältä, pääseekö mä täältäkään muuttamaan? En pääse muuttamaan siihen, jos pitää laittaa joku muuttuja, joku muistipaikka, niin sitten mä pääsisin tuota asetusarvoa muuttamaan tuosta. Voisi vähän niin kuin askelmastikkoittakin tehdä, mutta ehkä se nyt tässä ei ole tarpeen sitten. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. No, minäpä käyn sen verran kiusaamassa, että mä vaihan tuon vahvistuksen vaikka kakkoseksi nyt. Ja täällähän näkyy heti nyt sitten, että lähtöviesti pomppas. Pomppas aika isoksi, mikä sinällään on kyllä aika huono asia. Se integraattori koittaa sitä heti hetken kuluttua, niin, tai itse asiassa koko ajan se integraattori koittaa tilannetta korjata, mutta se ei nyt kovin äkkiä onnistu. Kato, ettei se on manuaalilippuun. Joo, se lähtöviesti makkaa nyt sillä 100. Nyt lähti lähtöviesti tulleen alaspäin. Jossakin järjestelmissä, niin kuin esimerkiksi Valmetin automaatiojärjestelmässä siinä DNAssa, niin parametrimuutokset upotetaan eräänlaiseen integraattoriin, eli ne ei tee tämmöistä hyppyä, näin voimakasta hyppyä kuin tässä. Siellä on vähän turvallisempi niin muuttaa noita parametrien arvoja niin ihan käyvässäkin laitoksessa, että se ei tee tämmöistä hyppäystä. Mutta voitte kuvitella, että jossakin vaikka tulipesän paineen säätöön viritettäessä, niin puhaltimen kierrosluvun paukaseminen täysille jossakin vaiheessa ei anna kovin miellyttävää kokemusta sillä kattilalaitoksen sisällä. Että käyvässä laitoksessa näiden parametrien muuttaminen, niin kannattaa tehdä aika varovasti, että milloin laittaa säädin manuaalille tehdä muutokset ja sitten varovasti testailla, että miten se nyt lähtisi toimimaan sitten. Selvä. Eipä tästä PID-säätimistä nyt oikeastaan mulla tällä hetkellä muuta. Että katsottiin PID-säätimen peruskonfiguraatio, miten se tänne saadaan aikaiseksi. Siinähän ei hirveästi tekemistä ollut. Rakennettiin sitten simulaattori ihan vaan sen takia, että voidaan tässä PLC-simin kanssa nähdä, että miten se toimii tuo säädin noin niin kuin suunnilleen. Kehiteltiin siihen tämmöinen laskukaava, että se mittaussignaali seuraa lähtöviestiä vähän se alipäästö suoratettuna, eli viiveellä. Ja jotta simulaattoria olisi helpompi seurata, niin vaihdettiin tulot ja lähöt reaalilukuisiin arvoihin. Tällä näkyy nätisti 0-100% välillä liikkuvat arvot. Ja sitten kun fattitesti olisi tehty ja näytetty tilaajalle, että tämä säädin toimii ainakin oikein päin, että säätösuunta on oikein ja että se noudattaa noita, tai jos parametria muuttaa, niin se näköjään muuttuu sillä se säädön nopeus, niin sen jälkeen sitten voidaan, hyväksytyn testin jälkeen voidaan tämä simulaattori tästä poistaa ja pitää muistaa sitten vaihtaa nämä tulot ja lähöt säätimistä, niin. Täältä näin vaihtaa sitten analogitulosta ja analogilähöstä. Tai analogitulosta tulevaa mittauksia ja analogilähtöön menevää ohjauksia. Ja sitten täältä työkaluista, niin
käynnistettiin tämä mittaustoiminne, että nämä käppyrät täällä näkymään, ja sitten käynnistettiin tuo esivinitys. Ja se siellä virittelee omia aikojaan, ja tässä meidän yksinkertaisen simulaation tapauksessa, prosessisimulaation tapauksessa, niin parametrista tuli sangen ripeät, ja sen jälkeen kokeiltiin muuttaa vähän realistisemmat parametrit sinne, niin saatiin pikkusen tämmöistä nättiä hidasta muutosta. Niin, näyttää pikkasen oikeammalta. Ja oikeassa elämässä niin tuon pretuningin jälkeen niin voitaisiin vielä ottaa tuo fine tuning, eli hieno virhe, etsiä sieltä sitten viimeisen päälle hyvät parametrit sille prosessille, jos siellä nyt on semmoinen prosessi, että voidaan tämmöisiä testejä tehdä, että kovinkaan useinhan niitä ei tämmöisellä automaattivirityksellä päästä tekemään, mutta jos päästään, niin se on aina mukavampi vesiajoissa tehdä tämmöinen. Joo. Eipä tässä tälle päivälle tämän kummempia. Tuleeko mitään erityisiä kysymyksiä?